Nyt olen lähdössä tänään palokunnan talolle. Meillä on Porvoon Karjala-seuran järjestämät vanhan ajan iltamat. Alkaa kello 15 ja loppuu kello 19. Meillä on siellä semmoinen pienen Nakoma-nimisen kuoron esitys. Lauletaan muutama kiva ralli. Siinä on vähän murrettakin Karjalasta ja aika vähän meitä on, niin kuin, minäkään en ole koskaan käynyt Karjalassa, mutta mun äiti on. Ja tämä puku on Jääsken kansallispuku ja on aina käytössä tilanteen mukaan. Nyt haluaisitko, että kerron jotakin tästä puusta? Tässä on tämmöinen sarkanauha, jotka tyttöset laittaa päähän. Ja sitten on tämmöinen huntu, jonka laittaa aikuiset naiset. Tässä on aika vaativa tämä viikkaaminen, että tätä ei usein viitsi ottaa, kun tämä on neliskulmainen sitten, mutta kun se viikataan sääntöjen mukaan, että mulla on tähän kaava. Mutta hyvin suuritöinen viikata se tämmöiseksi. Ja sitten on nämä vyölliset, mitkä kuuluu tähän pukuun. Tuluskukkaro, metallipaloja, taikahelmet ja puukko. Että kaikki on mukana, kun lähtee viihteelle.